niin, hyvää huomenta vai, se olisi keskiviikko. Tuli ihan jotenkuten nukuttua, mutta ei se... Uni meni nyt jotenkuten ja tuli nyt jonkun verran nukuttua. Ja täällä ollaan valmiita aamun askareisiin. Piru, kun mua rupes tuota oikeita pottuvarvasta särkeä nyt niin saatanasti. Se särki ensiksi tuota vasenta, mutta... Tai ei, se särki ensiksi... Särki ensiksi oikeita pottuvarvasta ja sit se siirtyi vasempaan pottuvarpaan, se toi särky tuohon kynnen päälle nyt niin saatanasti särkeä. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta kipeä kyllä. Särky on niin... Se on niin perseestä toi särky, että kun varvasta särkee, niin se on ihan perseestä. Hyvä, että pystyy edes kävelemään, kun pottuvarvasta särkee. Pitää ottaa kai jotain särkylääkettä siihen. Mä oon yleensä sitten ottanut siihen, jos särkee. Niin purannan 400, että jos tää helpottaisi tuskaa helpottaisi, niin... Toi särky pitäisi saada nyt helvettiin. Se on ihan perseensä tommonen varvassärky. Varvassärky on periseistä, kun ei pysty kunnolla kävelemään. Niin. No ja täällä on laitettu jo eväitä valmiiksi ja nyt lähtee kahvit niin nopeasti pumputtajaan, että kolisee. Täällä jo laitetaan eväitä jo matkaan, menemään jo näkkileipää evääksi näkkileipää niin, että kolina käy. Onko sinulla eväät mukana vai pääsetkö sinä oikein kunnolla hienostoravintolaan syömään vai mihin pääset syömään? Että semmoista. Meikäläinen ei mihinkään ravintolaan pääse, missään ravintoloissa olisi käynyt syömässä, että ne maksaa sen verran, että ei meikäläisellä ole varaa mihinkään ravintoloihin mennä mitään nappaa ravintoloissa naamariin. Ne maksaa. Kun Suomi ei ole reilu kaikille. No en mä nyt sano, että reilu, mutta sanoin pahan vaan. Että kun ei ole köyhillä varaa pyöriä ravintoloissa. Ja tässä tilanteessa ei muutenkaan pyöritä yhtään missään. Kun tää tilanne on semmoinen, että jos vähänkin pyörähtää jossain, niin voi saada sieltä tartunnan sitten. Että jos vähänkin pyörii jossain semmoisissa hämärissä paikoissa, kaupassa tai jossakin, niin sitten voi saada sen, ettei tule mitään. Näin. Enkä muutenkaan ole käynyt missään ravintoloissa. Kun ei ole koskaan ollut varaa sellaiseen, eikä tule ikinä olemaankaan varaa semmoisiin ravintolakäynteihin. Tai yleensä mihinkään muuhunkaan. Matkustamiseenkaan tai tämmöiseen. Laivallakaan mä en ole käynyt vuonna 2002 jälkeen. En ole laivalla käynyt, repikääs siitä, että... Eikö se ole aika jännä, että ei ole laivallakaan päässyt käymään vuonna 2002 jälkeen. Ja nyt on jo 2020. Ja meikäläinen ei ole edes käynyt laivalla 2002 jälkeen. Eikö se ole aika jännä, että ei ole päässyt meikäläinen liikkumaan sillä lailla, kun ei ole varaa mihinkään laivahumputteluun. Silläkin täytyisi olla aika lailla sitä rahaa, että käy laivalla humputtelemassa. Joku siellä huutelisi kuitenkin, että säästä. No millä säästää, kun kaikki maksaa niin saatanasti nykyään. Että näin. Säästä, niin voisi olla varaa mennä. Millä sitä säästää, kun kaikki maksaa nykyään? Jos ei tarvitsisi syödä niin saatanasti, niin sit voisi säästääkin.
Nyt kun pitää ostaa leipää ja pitää ostaa juustoa ja pitää ostaa jääkaappi täyteen sapuskaa, niin kyllä siinä menee rahaa siihen malliin. Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää sano siihen. En sano siihen sen enempää. Tulipahan sekin nyt luikautettua videolle. Joo, mä kävin hyvää keskiviikkoa kaikille. Mä hain tänään vähän postipakettia tossa ja täytyy ostaa vähän munia ja tommosta pientä systeemiä sitten. Pitää hommata sitten. Että jaksaa taas siitä, että pärjäilee sitten. Tässä on ollut vähän viileä, nyt on... jostakin syystä täällä on vähän semmonen viileä, että vilulla karauttelee. Menee ihan käden, menee ihan iho kananlihalla, kun kattoo ihoakin. Se on ihan kananlihalla täällä nyt, kun täällä sisällä on viileä nyt. Täällä jostain syystä on viileä sisällä. Vaikka täällä on ollut jonkun verran lämmintä täällä sisällä on ollut, niin nyt yhtäkkiä sitten olkoon ollut vähän viileempi ilma sisällä. Oikein huomaa, että... Hitto, kun vetää oikein selkäpiirtä karmii toi, kun kylmä hiipii iholla oikein, että selkäpiirtä karmii oikein, kun se kylmä vetää tuon selässäkin semmoinen kylmä tunne, semmoinen. Hitto, oikein kunnon semmoinen kylmä iskeytyy tuonne selkään. Niin. Lautanen. Ja puuroa siihen laitetaan nyt. Tai meiltä loppu puuroaine. Puuroaineet loppui. Mutta kun mä ostin onneksi lisää. En olisi tänä aamuna suonut puuroa, jos en olisi ostanut puuroaineita lisää. Vielä pikapuuroa. Vielä pikapuuro. Vielä puuroa piikana. Semmosta, miten sinun aamusi on pamlannut käyntiin? Oletko jo puuron vetässyt naamari vai syötkö sinä aamulla puuroa? Vai mitäs sinä vetelet aamulla naamariin? Mikä on sinun aamupalasi? Onko se heti aamusta ES naamariin vai millä se lähtee käyntiin? Vai odotatko sinä, että pääset heti aamulla ennen kouluun menoa, niin hakee sen Megaforcen sieltä kaupasta ja sitten vetäsee sen koulumatkalla naamariin? Sen Megaforcen. Vai haetko sitten K-kaupasta ES-näkkiä ja luikautat sen sitten naamariin koulumatkalla sen ES-naamariin? Vai miten se sitten, mitä sitten vetelet? Ja haetko koulun jälkeen Megaforcen vai ES:n koulun jälkeen? Eiks moni hae sillai heti kun koulusta pääsee, niin haetaan se Megaforce. Eikö se niin mee? Se on halpa ja hyvä, eikö se ole? Se Megaforce. Eikö se ES ole parempi? Mutta eikö moni hae sen sitten sillä, että haetaan se pärinäannos pitää hakea? Mikähän siinä on siinä, että pitää päristä niin saatanasti? Mikä siinä viehättää? Mä en ymmärrä, että... Pitää päristä niin, että lähtee. Nyt mun täytyy hakea paperia, että mä voin kädet putsata. Ei siinä mun mielestä siinä pärinä, niin kuin näissä energiajuomapärinöissä on yhtään mitään. Että ei meidän kouluaikana onneksi ei päässyt koulussa ei päästy pärisemään ja juomaan niitä energiajuomia. Tai koskaan muutenkaan päästy koulun jälkeen juoksemaan kauppaan siihen malliin, että lähtee, että saadaan se
päivän pärinät käyntiin. Nykynuoret vaan voi päristä menemään niin, että hippulat vinkuun. Ja sellaista se vaan nykynuorilla on, että ne saa sen aikaiseksi, sen pärinän aikaiseksi sitten, se mitä se energiajuoma tuo tullessaan. Eikä meikäläisen kouluaikana ei juotu edes limppariakaan koulussa. Ei mitään limukkoa eikä mitään. Tiettyjä aineita juotu koulussa, mitä nykyään nuoret juo. Mutta ei nyt siitä. Mennään eteenpäin ja vaihdetaan puheenaihetta, eli oikein mukavaa keskiviikkoa ja kiitos lahjoittaneille näin etukäteen jo paketista, että katsotaan sitten se paketti, kun se tulee haettua, niin mitä paketti sisältää. Hitto, kun talon kylmää, mulla on kädet ihan kylmissä. Kun koittaa iholle näin, vetää iholle näin, niin se menee heti, kun iho koskettaa, niin se on heti kananlihana toi iho. Oikein toi vetää ihoa vasten. Mutta ei tässä nyt mitään, mä yritän tästä äkkiä selvitä tästä aamusta nopeasti. Kun onneksi kello on vasta 6:50, niin tässä on vielä hetki aikaa juoda tätä kahvia ja syödä toi puuro naamariin tosta. Sillä jaksetaan sitten taas. Kattokaa, kun tuli maistuvaa puuroa. Ai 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 ai. Siihen vähän juustoa joukkoon ja sillä sitten, ja kukkosoosia pintaan, niin eiköhän sillä jakseta taas tämä aamu, tai tämä päivä sitten, ennen kuin otetaan toi aamu, päivä, eiku toi eväät naamariin sitten. Eväänä olisi 2 näkkileipää, nyt te on puuro ja 3 näkkileipää, ja sitten on leivät loppu. Sitten on leivät ihan loppu. Ei ole leipää edes tuolla. Pakkasessakaan ei ole leipää. Niin kaupasta pitää ostaa leipää, että jaksetaan. Näin. Mut joo, mitäs teillä muilla on aamu lähtenyt käyntiin? Onko se lähtenyt mukavasti? Meikäläisen on lähtenyt ihan jees. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikon aamua kaikille. Ja kyllä se tästä taas varmaan ihan hyvä päivä tulee, että kun jaksaa tällä sitten. Jaksaa tällä mukavasti tällä sapuskalla, niin eiköhän sillä tuu sitten mukava toi päivä sitten tää keskiviikko ja tämmöstä. Eiköhän tällä sapuskalla jaksa taas jonkunlaisesti tähän keskiviikkoaamuun sitten, mutta ei muuta oikein keskiviikkoa kaikille ja katsotaan sitten mitä se päivä tuo tullessaan sitten, kun on paketti haettu postista, niin katsotaan mitä sen jälkeen touhutaan. Vai touhutaanko yhtään mitään? Mutta kato, se jää nähtäväksi sitten. Ei muuta kuin oikein ratkirjan mukaista keskiviikkoa kaikille. Ja koittakaa jaksaa ja pärjäilkää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pidä lippu korkean, tanko riukkaan, jos ei omat riitä ja pitäkää toisistanne huolta. Ja tännästä näihin kuviin ja tunnelmiin.